Mun nimi on Pyry Piispanen ja mä toimin Viacon Suomen toimitusjohtajana. Kun ajattelet seuraavaa infraprojektiasi, mitkä asiat ovat sinulle tärkeimpiä? Onko se kustannukset, rakenteiden kestävyys, materiaalit, ehkäpä asiantuntijoiden suunnitteluapu ja tuki, vai mahdollisimman nopea töiden aloittaminen tai minimaaliset häiriöt muuhun työmaan toimintaan? Tai ehkäpä ympäristökysymykset. Mitkä ovatkaan vaatimuksesi? Me Viaconilla olemme valmiita tukemaan alusta loppuun. Alkaen projektin ennakkovaiheen suunnittelusta, optimoidun ja vastuullisen ratkaisun löytämiseen sekä toimittamiseen. Me olemme apunasi. Ota yhteyttä mun tiimiin tai suoraan muuhun Viaconilla. Kiitos.